Morjesta, Mika Peltola Forest IT Design. Tänään esittelyssä Meferin MS300R. Sormilukija, joka muuntautuu myöskin hanskalukijaksi. Kysymyksessä on siis sormilukija, johon tulee tämä sormiosa kiinni. Ja tämä on helppo laittaa paikoilleen. Lukija on käyttövalmis. Lukijaan on tosiaan saatavana hanskalisäosa, jolloin lukija kiinnitetään tähän hanskaosaan näin ja laitetaan hanska käteen. Lukija on käyttövalmis jälleen. Kun lukija on yhdistetty tablettiin, läppäriin tai puhelimeen esimerkiksi, voidaan alkamaan lukea viivakoodeja. Katsotaanpa tarkemmin. Liipasinkytkin on kätevästi tuossa peukalon vieressä, jolloin liipasinta painamalla luetaan koodeja. Tämä Meferin MS300 XLR-malli suoriutuu viivakoodin luennosta kauemminkin. Käydäänpäs vähän katsomassa, miten homma hoituu. No niin, tässä meillä on tämän päivän testiviivakoodit. Eli ensimmäisenä on erään asiakkaan lavalappu, missä on kode 128 viivakoodityyppi. Testataan sillä ensin noita etäisyyksiä, ja sitten meillä on fyysisesti vähän isompi eli tuollainen puolikas A4 testiviivakoodi, millä kokeillaan niitä maksimiviivakoodin lukuetäisyyksiä sitten. No niin, kokeillaan ensimmäiseksi 1 metrin viivakoodin lukuetäisyyttä, mikä on ehkä sellainen tyypillinen lukuetäisyys tällaiselle pienelle sormilukijalle. Ja seuraavaksi 2 metriä, mikä on jo sitten haastava monille pikkulukijoille. Ja vielä 3 metriä, katsotaan onnistuuko enemmän. Kokeillaanpa vielä. Onnistui. Ja nyt vielä 4 metriä. Nyt en kyllä oikein usko, että onnistuu, mutta kokeillaan. Nyt oli jo liian haastava, ei onnistu. No niin, nyt olisi sitten vuorossa tämä isompi viivakoodi ja lähdetään suoraan vaikka tuolta 4 metristä liikkeelle, mikä oli haasteena tuossa pienemmän koodin kohdalla. 4 metriä onnistui hienosti, joten kokeillaan seuraavaksi 5 metriä. Siirrytään 5 metristä 6 metriin, kun onnistuu vielä. Onko haasteena hieman? Nyt otti 6 metriä. Tehdyn testin perusteella voin oikeasti suositella Meferin MS300R sormilukijaa, joka toimii myös hanskalukijana. Sen hinta on reilusti alle 1 000 €, eli otahan yhteyttä, jos kiinnostuit tuotteesta.